Navirec on uuden tyyppinen ajoneuvokaluston paikannus- ja suunnittelujärjestelmä, joka antaa yritykselle mahdollisuuden karsia jokapäiväisiä kustannuksia ja nostaa työn tehokkuutta. Kansainvälisesti palkittu Navirec-järjestelmä helpottaa yritystoimintasi seurantaa ja auttaa yritystäsi toimimaan yhä kannattavammin. Ajoneuvoon asennettuna Navirec mahdollistaa koko ajoneuvokalustosi seurannan sekä reaaliaikaisesti että takautuvasti vaikka oman kirjoituspöytäsi äärestä. Navirecin järjestelmään voi kirjautua sisään kaikilta verkossa olevilta tietokoneilta omilla käyttäjätunnuksilla. Saat helposti tarkan katsauksen kaikista ajatuista reiteistä, tehdyistä pysähdyksistä sekä käytetyistä ajonopeuksista. Tämän avulla suunnittelet paremmin päivittäiset työtehtävät todellisten työhön liittyvien ajojen perusteella. Navirec sopii kaiken kokoisille yrityksille riippumatta ajoneuvojen lukumäärästä tai tyypistä. Ajoneuvoihin kohdistuvat kustannukset laskevat useimmiten jo ensimmäisestä asennuksesta alkaen. Navirecin avulla pystyt hallinnoimaan sekä yksittäisiä ajoneuvoja että kokonaisia ajoneuvoryhmiä. Järjestelmä tarjoaa nopean ja helppokäyttöisen täyden informaation paketin kaikesta kalustostasi. Kaikki ajotapahtumat ja yksityiskohtaiset raportit mistä tahansa ajosta on saatavilla millä tahansa haluamallasi hetkellä. Tästä on etua muun muassa lähimmän ajoneuvon paikantamisessa. Järjestelmänä Navirec mukautuu erilaisten yritysten käyttötarpeisiin ja tarjoaa ratkaisut yksityiskohtaisiin sovelluksiin. Tavoitteenamme on tarjota asiakkaallemme parasta mahdollista palvelua kaikilla markkina-alueilla. Kehitämme ja laajennamme jatkuvasti erikoisosaamistamme pystyäksemme varmistamaan teille parasta mahdollista kilpailukykyä omalla alallanne. Navirecin avulla saat paremman hyödyn kaikesta kalustostasi henkilöautoista lähtien aina rekkoihin ja erikoisajoneuvoihin asti. Varmista yrityksellesi kilpailuetu omalla alallasi. Navirec.